Se on moro taas. Tervetuloa seuraamaan, miten kylvöt tehdään täällä Agrisimolan tilalla. Yritetään jotenkin saada hyvin nippuun, miten nämä tehdään ja millä vehkeillä ja näin poispäin. Tässä kerron samaa kuin on tässä tasausäästämässä, niin kerron vähän miten me toimitaan täällä ennen kylvöä. Niin yleensä heti vaan kun pääsee, niin sitten mennään tasausäästämään. Niin se tasaa sen pellon ja sitten se pidättää kosteutta aika hyvin tasauksen jälkeen, kun se kapillaari alkaa nousee. Ja se hieno mururakenne siinä päällä niin pidättää sit siellä alla, niin ei ole mikään kiire sitten heti kylvöille. Toisin jos vetäisi vaan äkeä tästä, niin sehän pitäisi jo periaatteessa tänään tai huomenna kylvää. Se haiduttaa sen verran enempi kosteutta sieltä maasta. Mutta tällä kun vetää tasurilla, niin tää voi hyvin olla viikon tai 2 vielä tälleen vaan, niin sama kosteus pysyy periaatteessa pellossa. Se on jo tällainen kova sana täällä ainakin Etelän Savilla. Tällaisella kalustolla me levitetään tämän tilan lietteet. Käy urakoitsija. Tämä Uudenmaan koneurakointi käy meillä aina levittämässä näitä ja vetoletku levittimen levitetään, koska pellolle ei haluta painavia lietevaunuja ainakaan näin keväisin eikä muutenkaan. Ihan vaan tiivistymisen takia, että tää on aika hyvä vaihtoehto sille. Niin tässä vaan niin kun traktori liikkuu pellolla ja vetää letkuu perässä ja sitten liete tulee rampista ulos. Niin ollaan aika kaukana tuolta meidän navetalta, joka näkyy tuo taustalla ehkä. Tässä on aika pitkä matka, mutta on aika tehokkaat nämä pumput tänä päivänä, niin pystyy sinne melkein varmaan 1-2 kilometriä pumppaamaan ja siinä säästyy kyllä paljon niinku kuluja siinäkin, kun ei tarvi ajaa vehkeen tässä edestakaisin. Niin nyt meillä on vaan tuolla lietesäiliöllä tuolla navetalla pumppu, joka sitten pumppaa tänne. No niin, nyt ollaan päästy aloittaa kylvöt tälle kaudelle ihan niinku tosissaan. Tässä menee maahan nyt hernekaura sekoitusta. Sitten huomenna tähän vielä kylvetään heinä alle. Tää sitten korjataan heinäkuun paikkeen. Edetään se silppurilla. Pistetään siiloon, niin saa lehmät sitten syödä talvella tätä. Syy miksi ollaan alettu tekemään tällä tapaa tätä, niin saadaan toi heinä kasvamaan mahdollisen vahvaksi syksyä vasten, niin ei hanhet revi ihan kaikki ylös. Siinä kun se heinäkuussa jää paljaaksi tää pelto jo, niin se heinä saa hyvin valoa ja lähtee aika hyvää kasvua siitä toivottavasti. Niin on ollut ihan hyvä systeemi tässä nyt muutamia vuosia tätä harrastettu. Niin kyllä tää niinku sanattomaksi vetää taas tää valkoposkihanhien tuho. Meillä kun on nurmea ja se päälle 200 hehtaaria, niin hanhet on
syöneet sen 150 hehtaaria ihan sileiksi. Tälleen, kun me tarvittais sit nurmea lehmille, niin vähän on kusiset paikat niin sanotusti. Mistä sit nurmea sitten löytyy? No, kyllähän sit tulee varmaan sitten kakkossadolle, mutta kyllä nyt fakta on se, että se ykkösen laatu olisi se tärkein saada niin paljon kuin mahdollista sitä, niin tällaiselle 30 hehtaarin lohkolle heinä pitäisi olla sellaista 10-15 senttistä. Ihan maata myöten on syöty. Joo, et vaikeet on kyllä tää nurmenviljely täällä eteläs. Sama Itä-Suomessakin, siellä on vielä pahempi varmaan tilannekin. Et kyllä tää aika synkeäksi vetää mieleen tää. Ja se raha, mikä tähänkin upotetaan, lannoitteet, heinänsiemenet, työt, ja tulos on tätä. Vain koska niitä ei saa metsästää, niitä hanhia, kun ne on niin uhanalaisia. Että alkaa tää niinku suoraan sanoen vituttaa aika reilusti. Kyllähän näistä korvauksia saa elyltä, mutta meidän tilanteeseen ei se raha auta muuta kuin, että saa vähän siemenkustannuksia takas ja työtunteja takas. Mutta ei se heinää tuo se korvaus. En tiedä, miten ne päättäjät miettii, että aletaanko syöttää setelitukkuja lehmille ja sitä kautta jatkuu tää lypsykarjanpito vai mikäs niillä on niinku suunnitelma. Ollaan tässä reunassa. Ei tää nyt ihan täydellinen oo tääkään heinä, mutta tällaista se nyt olisi. Tässä on kyllä hanhet käynyt vähän nokkimassa. Sitten kun katsoo tonne päin, niin siellä ei ole mitään enää. Tällaista se nyt saisi olla. Se ei oo. Tänä vuonna me testataan myös visuraa. Visurahan on sellainen BASFin tuote, joka pitäisi tehostaa sitä lietteen typen käyttöä kasvilla. Siitä lietteestä saisi enemmän irti vielä. Sehän ruiskutettiin tähän lohkolle ennen lietteen levitystä ja tässä on nyt puolet lohkosta on ruiskutettu sillä ja puolet jäi ilman visuraani. Sen pystyy myös sekoittaa lietteen sekaan sen visuran, mutta päätettiin nyt kokeilla ruiskuttaa sekapeltoa ennen lietteen levitystä. Niin
koska se toimii silleen myöskin. Niin. Jännä nähdä. Seurataan tätä ja tässä kesän mittaan. No niin, nyt on kylvöt kylvetty ja kiitos, että jaksoit katsoa tämänkin jakson, mitä ollaan touhultu täällä. Niin palataan sitten seuraavan jakson merkeissä. Ja muistakaa ottaa seurantaa nämä somekanavat. Niin. Ei siinä. Nähdään seuraavassa jaksossa. Moro!